Toiminnan kehittäminen osaamisvirtojen moninaisuudessa. Mitä mahtanee tarkoittaa tämä tämänkertainen aiheemme? Eli tänään olisi tarkoitus puhua sitten siitä, että tällaisesta työn megatrendistä, eli vaihtoehtoisen työvoiman yleistymisestä, mitä tällä vaihtoehtoisella työvoimalla sitten tarkoitetaan ja miten tämä tulee vaikuttamaan organisaatioihin ja osaamisen kehittämiseen erityisesti. Lähdetäänpä liikkeelle tällaisesta ajatuksesta. Kuvittele, että olet lentämässä kavereittes kanssa suihkukonetta samalla kun sitä rakennatte. Aika haastavaa, vai mitä? Sitten vielä lisäksi niin kone kiitää tämmöisessä turbulenssissa säätilassa. On vaikea rakentaa sitä konetta samalla, kun pitää keskittyä siihen lentämiseen, siihen varsinaiseen operatiiviseen toimintaan. Lennon päämäärästäkään ei vielä oikein kellään ole hajua, että mentäisikö nyt sinne vai tota reittiä vai mistä me nyt sinne päästäisiin. Eli tilanne on melko lailla haastava. Mitä jos otetaan vielä yksi muuttuva komponentti tähän miehistä? Lentokone ei ole ehkä ensimmäinen työpaikka, jossa miehistöä vaihdetaan kesken lennon, mutta vaihtoehtoinen työvoima yleistyy yhä useammalla toimialalla. Se on astetta haastavampaa kehittää tai vaikka johtaa osaamista jatkuvasti muuttuvassa kuin suhteellisen pysyvässä työyhteisössä. Hetkinen, nyt ei mene. No nyt meni eteenpäin. Mitä tämä vaihtoehtoinen työvoima sitten tarkoittaa? No sillä tarkoitetaan tällaista työvoimaa, mikä ennen oli nimensä mukaisesti vaihtoehtoista, mutta mistä nyt on tulemassa työn tekemisen uusi normaali. Eli se tarkoittaa kaikenlaista tämmöistä, että sä työllistät tai hankit siihen yritykseen osaamista, tai sitten, että sä itse työllistät itsesi joko tällaisen vuokratyön firman kautta vuokratyöläisenä, tai sit sä oot vaikka tutkijalle tyypillistä, että sut palkataan aina johonkin projektiin, tutkimustyöhön, mutta sulla ei ole sellaista vakituista palkkatyösuhdetta. Tai sit sä oot freelance-yrittäjä, vähän niin kuin esimerkiksi tämmöinen meikäläinen on, että tekee tänne yliopistolle hommia, mutta sitten tekee myös yrittäjille, mutta ei ole sellaista yhtä työnantajaa, jolta saisi vakituisen kuukausipalkan, eikä yhtä sellaista työsuhdetta. Ja kaikenlainen keikkatyö, teistäkin varmaan monet ja varsinkin opiskeluaikoina on varmasti saattanut tehdä vaikka ravintoloissa tai kaupoissa, että aina kiireapulaisena tai sitten hoitoalalla, jos on, niin varmaan tulee tehtyä keikkaa tai opettajana itsekin on tehnyt paljon sijaistanut aikoinaan paljon peruskouluissa ja lukioissa aina vaikka samana aamuna hälytetty, että nyt tarvittaisiin sijaista siellä ja täällä. No, gig work on sitten sellainen käsite, jolle mä en itse ainakaan löytänyt hyvää suomennosta, mutta sillä tarkoitetaan, ja se ehkä on aika lähellä tuota alustatyötä, että siihen, että me ei osteta tavallaan tai hankita tai makseta sen ihmisen työajasta vai jostain työsuoritteesta. Netissä on sellaisia palveluita esimerkiksi, että jos sä haluat vaikka tehdä jonkun tämmöisen, että yrityksellesi joku tekisi graafisen alan osaa ja tekisi sun yritykselle logon, niin sä voit siellä kilpailuttaa ja verrata erilaisia palveluntarjoajia. Huom, ne voi olla sitten ympäri maailmaa ja hyvin erilaisella hintahaitarilla, jos sä vaikka sitä logoa itsellesi haluat ja lähtisit sitten perinteisen tapaan mainostoimistosta hakemaan, niin nyt sä voit hakea vaan tämmöisen yksittäisen yksittäisen työsuorituksen, että joku tekisi sulle logon ja hakea erilaisista palveluista sitten sun mielestäsi parasta työn suorittajaa siihen yksittäiseen työtehtävään. Alustatyö on vähän myös tämmöinen yleiskäsite, että sillä viitataan myös hyvin monen tyyppiseen työhön, mutta se pointti on siinäkin, että internet, globaali verkko tavallaan tarjoaa tällaisen uuden tyyppisen
alustan sille oman osaamisen tarjoamiseen ja sitten tällaisen osaamisen ostamiseen. Eli kaikesta tästä seurauksena on tietenkin se, että nyt sitä osaamisvirta moninaistuu ja sitä osaamista virtaa yrityksiin ja organisaatioihin entistä niin kuin useammista puroista. Paljon käytetään ulkoisia osaajia, joko sitä vuokratyövoimaa tai sitten myös asiantuntijatyössä, että esimerkiksi joku ERP-systeemi, kun otetaan käyttöön uusi, niin sitten saatetaan vaikka puoleksi vuodeksi palkata asiantuntijaprojektipäällikkö jostain, vaikka niitä asiantuntijoita välittävästä firmasta, joka työskentelee ihan normaalisti 8-4 siellä organisaatiossa oman henkilökunnan kanssa, mutta jonka palkan maksaa ja jonka työnantaja on joku muu kuin se oma talo. Eli näistäkin käytetään usein nimitystä konsultti. Kumppanit, asiakkaat, eli vaikka niinku tämmöinen ulkoistamisprosessi, että niinku mietitään vaikka, että mikä se meidän yrityksen ydinjuttu on, ja mihin me niinku keskitytään, että kannattaako meidän esimerkiksi sitten keskittyä vaikka siihen siivouspalveluun, että meidän tilat on aina siistitty, kannattaako meidän keskittyä sitten niinku ruokapalveluun, kannattaisiko sille, että me ostetaan niinku tämä kyvykkyys vaikka siivota tai kunnossapito, huolto niinku erilliseltä sitten niinku huoltofirmalta tai ruokapalvelut ostetaan sitten jostain ravintola-alan yrittäjältä. Eli kaikkien osaajien ei tarvitse niinku olla omilla palkkalistoilla, vaan voidaan sitten kumppaneina hyödyntää alihankkijoita ja kumppaneita ja myös asiakkaita. Eli monet niinku projektit, jos puhutaan vaikka tuolta softapuolelta, automaatiopuolelta, niin on sellaisia, missä korostuu myös se, että se osaaminen ei välttämättä tule sieltä palvelun tai tuotteen tuottajalta, vaan siinä tarvitaan myös sitä asiakkaan panosta ja sitä yhteistä kehittelyä ja innovaatiota. Ja tämähän tarkoittaa sitten organisaation rakenteen kannalta sitä, että organisaatiot ei ole enää semmoisia suljettuja systeemejä, vaan pikemminkin tämmöisiä verkostomaisia rakenteita. Et itse olen tutkimustyössä aikoinaan esimerkiksi vieraillut monen sellutehtaan kanttiineissa ja ruokaloissa, ja siellä eräs isäntänä toiminut insinööri kerran kivasti kuvasi, että niin kuin katso ympärillesi täällä kanttiinissa, että täällä on joka äijällä niin kuin haalarin selässä eri firman logo, mutta silti me ollaan niin kuin samaa työyhteisöä. Eli kaikki puuhastelee sen kyseisen tehtaan sellun tuotannon parissa, että työn kohde on niin kuin yhteinen, vaikka edustetaan eri työnantajaa. Ja silloin itse siellä tehtailla paljon sitten aikaa viettäneenä, niin huomasin sen, että väkeä aina tuli ja meni, ja yhdessä pohdittiin kuitenkin sitä yhteistä asiaa, eli selluprosessia ja sen toimivuutta. Tämä johtaa tietenkin siihen, että oppiminen erilaisilla rajapinnoilla korostuu. Osaamisen hankkimisen tavat siis moninaistuvat, ja niitä tapoja sitten hankkia. Nyt mä puhun niin kuin osaamisen hankinnasta silleen, että osaamisen hankintahan on esimerkiksi se perinteinen tapa, että me rekrytoidaan työntekijöitä. Mutta nyt yhä enemmän tavallaan yritykset ja organisaatiot haluaa joustavoittaa sitä osaamisen hankkimisen tapaansa. Ne ei halua niin kuin sitoutua välttämättä osaajaresurssiin niin kuin kauhean pitkäksi aikaa tai käydä tällaista kallista rekrytointiprosessia. Senhän takia nyt on tämmöinenkin business kasvaa valtavalla vauhdilla kuin osaajien välitys. Et ulkoistetaanko kaikki ne niin kuin rekrytoinnit ja potentiaalisten kandien niin kuin haastattelut ja muut toisille toimijoille. Niin tavallaan näitä tavallaan tämmöisiä ulkoisia osaamisen hankkijoita, kumppaneita voidaan tietenkin käyttää tämmöisiin perinteisiin työsuhteisiin, rekrytointiin, mutta sitten joustavasti voidaan myös tämmöisiltä palveluntarjoajilta vuokrata niitä osaajia, että niin kuin ostetaan osaamista palveluna, jolloin se sitten se kumppanifirma
vastaa työnantaja velvoitteista ja tavallaan myy vaan niin kuin palveluna osaajansa työpanosta, vaikka se asiantuntijaosaaja, se ulkoinen osaaja siellä ihan niin kuin rintarinnan niiden oman talon, sen, eli sen ostajafirman väen kanssa työskentelisi. Varmasti aika monelle tuttua tämmöinen toiminta. Joo, no sitten muita, siis tämän tyyppisiä tapoja, sitten erilaiset alihankkini- ja kumppaniverkostot siis yleistyy, ja sitten voidaan ulkoistaa niitä kyvykkyyksiä, voidaan uudelleen järjestellä työnjakoa oman organisaation sisällä, jolloin saadaan tavallaan niin kuin eri lailla resurssoitua sitä osaamista, ja sitten niin kuin toiminnan laadullinen kehittäminen noin yleensäkin niin on tapoja hankkia sitä osaamista. Nyt jos me ajatellaan maailmanlaajuisesti tätä vaihtoehtoisen työvoiman tilannetta, niin se on siis tuosta niin kuin kansainvälisten konsulttitoimistojen raporttien ja katsausten mukaan, niin se on yksi erittäin keskeinen, ellei keskeisin työelämää tällä hetkellä muuttava megatrendi. Ja maailmanlaajuisesti niin tällainen vaihtoehtoisen työvoiman osuus kattaa jo noin 15-25% kokonaistyövoimasta. Eli aika iso luku, että jos joka neljännes maailmanlaajuisesti niin kuin työelämässä oleva työllistää itsensä jotenkin muuten kuin tällaisella perinteisellä pitkäkestoisella palkkatyösuhteella. Ja tämä luku pitää tietenkin sisällään myös niin kuin tavallaan, tai siis tämä tarkoittaa niin kuin sitä, että organisaatio ostaa niin kuin käyttää vaikka yrittäjiltä palvelua kattaakseen sitä osaamistarvetta. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin Yhdysvalloissa, niin tämä vaihtoehtoisen työvoiman osuus, eli se, että yrittäjät tai ulkopuoliset osaajat tai sitten tämmöiset gigworkerit tai muut, niin myy sitä osaamistaan yrityksille, niin ne yritysten näkökulmasta siis se vaihtoehtoisen työvoiman osuus siitä kokonaistyövoimasta niin on jo 40%. Eli aika isoja lukuja ja kasvaa koko ajan. Mutta kehitys Suomessa, me ollaan niinku Suomessa eletty tällaista aika vahvaa pitkien palkkatyösuhteiden aikaa, niin täällä Suomessa tämä kehitys on vielä jälkijunassa. Eli jos vuoden 2018 tilastojen mukaan esimerkiksi tämmöinen vuokratyöntekijöiden osuus organisaatioiden käyttämästä kokonaistyövoimasta niin oli vain 2%. Sitten jos lasketaan mukaan yksinyrittäjien, ammattiharjoittajien, freelancereiden ja apurahansaajien osuus työllisestä. Esimerkiksi yliopistossa on paljon tutkijoita, jotka ei saa yliopistolta palkkaa, vaan saa jotakin apurahaa esimerkiksi joltain säätiöltä, eikä näin ollen niin kuin ole sen yliopiston työntekijöitä. Niin tämä luku oli sitten niin kuin hieman yli 7%. Mutta rohkeimpien arvioiden mukaan 2030-luvun lopulla 60% suomalaisesta työvoimasta on yrittäjiä ja freelancereita tai tällaisia niin kuin, mitkä nyt on niin kuin vaihtoehtoista työvoimaa. Ja ajatelkaa, että sitten niin enemmän kuin yli puolet. Eli niin kuin mä tuossa alkuun niin kuin totesin, että Suomessa me ollaan eletty tällaisessa vahvassa pitkien palkkatyösuhteiden, että se on niinku tavallaan se normi, että sä oot niinku jossain työssä ja sä oot vieläpä niinku vakituisessa työssä ja työnantaja huolehtii sit vaikka sun terveydestä ja sun osaamisen kehittämisestä ja muusta tällaisesta. Niin ajatelkaa, mikä murros tässä on tapahtumassa. No miksi tämä tilanne sitten on Suomessa tavallaan näin jälkijunassa ollut, niin siinä on tietenkin omat historialliset syyt, joista varmaan yksi on tämä, että meillä on ollut tyypillisesti hyvin niin kuin vahva ammattijärjestösektori. Esimerkiksi nythän ammattijärjestöt heti taas tämän koronatilanteen tiimoilta niin älähtää tästä etätyöstä, että nythän työnantajat voi ymmärtää, että se onkin paljon kustannustehokkaampaa, että ne ihmiset tekee kotoa käsin töitä, eikä niiden työntekijöiden välttämättä tarvitse olla sairaslomalla, jos niillä on joku pikku vaiva, että nehän voi tehdä sitä kotouta käsintöä, ja tämähän tietenkin on ammattijärjestöjen kannalta tietenkin erittäin järkyttävä asia, että heikennetään työntekijän oikeusturvaa
No, mutta samaan aikaanhan sitten niin kuin tämmöisille pienemmille yrittäjille, kun se, ne henkilöstökulut on kuitenkin erittäin niin kuin mittavia ja riskialttiita sijoituksia, niin entisestään vaikeutuu, ei kukaan uskalla kohta palkata sitten ketään, kun se on niin kallista. Et siinä on tietenkin se on vähän niin kuin kaksiteräinen miekka. Sitten toinen on tietenkin, että lainsäädäntö sitten ammattijärjestö on aika vahva segmentti ja on hyvin ajanut ihan aiheesta, saanut monia hyviä uudistuksia aikaan, niin tavallaan nyt sitten se, että lainsäädäntö on niin kuin meillä hyvin semmoista byrokraattista ja hierarkkista sen suhteen, että se ei niin kuin tue tällaisia vaihtoehtoisia työmuotoja, että sä oot joko työläinen, että sä oot joko palkkatyössä, tai sit sä oot työtön, tai sä oot yrittäjä, tai sit sä oot palkkatyössä. Että ei ole niin kuin tavallaan semmoisia joustavia itsensä työllistämisen ja työnteon malleja. Että niin kuin tästä niin kuin sitten niin kuin puhutaan vaikka just siitä, että joku ei viitti mennä töihin, kun se saa paljon paremmat korvaukset, jotka se sitten niin kuin työttömänä, jotka hän sitten niin kuin menettäisi. Että tavallaan niin kuin, tämä meidän yhteiskunnan rakenne ei ehkä ole ollut niin kuin tällä hetkellä tämmöistä joustavaa osaamishankintaa ja oman osaamisen myyntiä niin kuin tukevaa. Ja tämä on yksi iso kysymys, mistä niin kuin itse ainakin toivoisi tuohon yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin, tai entistä vilkkaampaa yhteiskunnallista keskustelua, että meidän tulisi nyt niin kuin miettiä näitä meidän yhteiskunnan työelämän rakenteita, jotta me ei tiputtaisi kilpailukyvyssä jälkeen, koska tietenkin tavallaan tämä on tietenkin on, niin kuin, yritykset kaipaa, just niin kuin tämä koronakriisi osoitti, että miten haavoittuvia tämmöiset tilanteet on, että tulee tämmöisiä äkillisiä juttuja, jotka vaikuttaa hyvin radikaalisti organisaatioiden toimintaan ja talouteen. Se on niin kuin, tavallaan yritykset kaipaa osaamisen hyödyntämiseen niin kuin joustavampia tapoja hankkia osaamista silloin, kun sitä tarvitaan, ja sitten tavallaan päästä vähän niin kuin sitä eroon, sit, kun sitä ei tarvita. Mutta yhtä lailla niin kuin työntekijät, että niin kuin tuntuu, että moni työnhakija tai nuori ihminen suotta masentuu siitä, kun ei löydy sitä vakituista työpaikkaa, vaikka kyseessä on se, että vakituisia työpaikkoja ei niin kuin löydy, kun ei sellaisia enää oikein ole. Että pitäisi niin kuin kannustaa, että tämä on niin kuin muuttumassa tämä työmarkkinan rakenne tällaiseksi. Ja se on ihan kiva toisaalta, että sit, jos sä teet niin kuin just niitä juttuja, mitkä kun sä itsellesi koet merkitykselliseksi ja mihin sulla on huippuosaaminen, niin sä voit myydä tavallaan sitä omaa työpanostasi niin kuin eri työnantajille. Niin sittenhän niin kuin tavallaan päästään tämmöisen win-win tilanteeseen, mutta jollain lailla ymmärrät tällä hetkellä Suomessa tilanne on tällainen, kun on tämän suhteen sen takia, että kaivataan sitä sellaista turvaverkkoa ihan syystäkin, että jollain tavalla tämä kansalais, niin kuin tämä koronakriisi just osoitti, että yrittäjät tippuu hyvin niin kuin tyhjän päälle ja yllättävissä tilanteissa, että kuka täällä niin kuin sitten uskaltaa yrittää, jos ei ole semmoista yhteiskunnallista suojaverkkoa suunniteltu sen taustalla. No, sitten niin kuin oppiminen integroituu työhön, niin se on yksi tämmöinen iso trendi tietenkin. Ja tämmöinen muodollinen kurssitus ja koulutus alkaa menettää suosiotaan. No, yksi syyhän on tietenkin se, että kun pitäisi jatkuvassa muutoksessa pitää usein oppia sellaisia asioita, mitä ei vielä ole edes keksitty, niin aika vaikea löytää sellaista auktoriteettia, joka osaisi meille kertoa semmoisen ratkaisun, mitä ei vielä ole olemassa. Eli se on niin kuin todettu vähän tämmöiseksi jäykäksi tavaksi ja hitaaksi tavaksi oppia jatkuvassa muutoksessa. Esimerkiksi siinä koronatilanteen alussa niin aika vaikea olisi ryhtyä yhtäkkiä kaikkia Suomen opettajia kouluttamaan ja kurssittamaan etäopetuksen mestareiksi, kun se tilanne oli siinä päällä. Eli oppiminen tunnustetaan kiinteäksi osaksi tuotannollista toimintaa ja sellaisia oppimisen muotoja, mitkä tukee työn ääressä tapahtuvaa oppimista, niin tulisi edistää. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että se osaamisen kehittäminen niin kuin yrityksissä, niin sehän on perinteisesti monessa niin kuin nähty, että se on jonkun tämmöisen HR, Human Resource-funktion
funktiohenkilöstöosaston niin kuin vastuualue, mutta koska se oppiminen on kiinteä osa tuotannollista toimintaa, niin se ei todellakaan pitäisi vaan jäädä sinne HR-vastuualueelle, vaan olla niin kuin olennainen osa sitä työtä, arkityötä, operatiivista työtä, strategista työtä siellä organisaatiossa. Eli omaksuva oppimisen sijaan korostuu toimintaa jatkuvasti uudistava oppiminen. Eli se ei riitä, että me tehdään asioita hyvin, tulee yllättäviä tilanteita. Meidän täytyy myös kyetä jatkuvasti uudistamaan sitä toimintaansa. Ja sitten just yksilön osaamisen sijaan korostuu yhteisen kyvykkyys hallita ja uudistaa toimintaprosessia. Mutta sitten päästäänkin jännään kysymykseen, että miten oppia yhteisenä, kun yhteisö koko ajan muuttuu. Et jos me ajatellaan, että tuo organisaation kyvykkyys on sitä organisaation kykyä hallita omia tuotannollisia prosesseja ja liiketoimintaansa, niin sehän on niinku helppoa, sit, kun se on sama porukka siinä ja se hitsautuu yhteen ja tekee ne. Mutta miten sitten tällaisessa tilanteessa, kun se henkilökunta tosiaan muuttuu koko ajan, että ollaan nyt siellä suihkukoneessa, mitä rakennetaan ja rakennetaan samaan aikaan, kun lennetään ja miehistökin vaihtuu koko ajan, niin aika vaikea siinä on välillä niin kuin tehdä sitä työnjakoa ja tietää esimerkiksi se, että kuka osaa mitäkin ja kuka voisi tehdä parhaiten tämän ja mikä tämä meidän työnjaollinen systeemi on ja millä säännöillä me tehdään ja kuka se meidän asiakas on. Eli tällaiset ketterät tavat, niin kuin, puhutaan niin kuin onboardauksesta, niin kuin perehdyttämisestä, että ei joku ihminen voi, niin kuin, ei voida jotain organisaation perehdytysohjelmaa suunnitella vuoden mittaiseksi, jos yhteisön, sen rekryttävän yksilön työsuhde kestää vaikka puoli vuotta. Eli tässäkin tulee niin kuin, tämä ketteryys ja se, että miten, niin kuin, mullakaan ei ole niin kuin, nyt tässä teille antaa mitään selvää mallia, miten tällaisessa tilanteessa sitten pitäisi toimia, mutta näitä pitäisi sitten aina tapauskohtaisesti tutkiskella, että ne perinteiset tavat oppia tai vaikka perehdyttää, niin ne ei ehkä ole tällaisissa moderneissa ketterissä organisaatioissa niin ehkä ne kaikkein toimivimmat. Ja tämmöinen juttu, että nyt niin kuin tavallaan mäkin käytin tuossa, kun puhuttiin näistä ulkopuolisista osaajista, niin sellaisia esimerkkejä kuin vaikka se koulujen sijaisopettajat, tai sitten hoitohenkilöstöstä on aina pulaa, että tarvitaan tuuraajia ja keikkatyöntekijöitä viikonloppuihin. Mutta tällainen niin kuin oleellinen juttu, että nyt jos ajatellaan, että se kohta se koko organisaatio koostuu tämmöisistä keikkatyöläisistä, niin silloin ei voida enää ajatella, että se olisi vaan tämmöistä operatiivisen tarpeen paikkaamista. Että esimerkiksi opettaja huomaa aamulla, että on kurkkukähe ja plunssa tulossa ja nyt äkkiä joku sijainen tuuraamaan ja paikkaamaan sitä valmista hommaa. Niin silloinhan se sijaisen rooli, se on siellä pari päivää tuuraamassa sitä opettajaa, niin eihän silloin tavallaan sillä yksittäisellä sijaisella mitään pääsyä tavallaan esimerkiksi suunnittelemaan kokonaisvaltaisesti ja strategisesti, että miten tässä oppilaitoksessa näitä oppilaita eli asiakkaita niin kuin opetetaan, niin kuin mikä on se suurempi merkitys, mihin niitä viedään. Että siitä tulee hyvin tämmöinen niin kuin operatiivinen työntekijä, palkkaa sitä operatiivista tarvetta. Mutta nyt sitten niin kuin tässä vaiheessa niin kuin puhuttiin, että jos tästä tuleekin uusi normaali, että vaikka opettajat ei olekaan, no tämä nyt on ihan tämmöinen mun visio, mutta ajatellaan tällaista tilannetta, että oppilaitoksissa ei ole enää pysyviä opettajia, vaan kaikki opettajat on tavallaan tämmöisiä ulkopuolisia osaajia, jotka palkataan sitten niin kuin miettimään tai pitämään opetusta niistä omista asioistaan. Ja näin. Niin silloinhan meillä ei varaa jättää tätä ulkopuolista resurssia ottamatta mukaan myös siihen meidän strategisen toiminnan määrittelyyn. Ja ihan sama niin kuin vaikka tuolla hoitotyössä. Että jos jossain niin kuin hoitoprosessissa se porukka alkaakin olla, että se ei ole mikään, niin kuin, siis alkaa koostua keikkalääkäreistä ja keikkahoitajista, niin kuin, vähän niin kuin tämä uusi sote-malli nyt on niin kuin viemässä niin kuin siihen suuntaan, niin ei sitä pitäisi tavallaan niin kuin ottaa sellaisena uhkana ja haikailla sitä, että miksei voida vaan palkata pysyviä. Ymmärrän toki sen, että se olisi niin kuin paljon helpompi kehittää sitä osaamista ja sitä ketterää reagointia, kun porukka olisi tuttu ja pysyvä.
Mutta kun tavallaan maailma on menossa siihen suuntaan, että sitä ketteryyttä haetaan myös tässäkin asiassa, niin miten me rakennettaisiin toimintatapoja, että ne ei olisi sitten niin kaoottisia, että me nähtäisiin tavallaan, että nyt tämä työnjaollinen systeemi, että käytetään vaihtoehtoista työvoimaa, on niin kuin se uusi normaali. Ja me löydettäisiin niitä malleja ja tapoja kehittää ja johtaa osaamista siinä tulevaisuuden liiketoiminnan tarpeessa. Eli jos me ajatellaan, otan nyt vaikka sitten esimerkin, niin perinteinen tämmöinen opetustyön malli, mikä meillä ihan tuolta peruskoulusta lähtien yliopistotasolle, niin oppilaitoksissa on ollut tämmöinen heijastuma sieltä massatuotannon ajoista, on se, että opettajan työ nähdään hyvin yksilökeskeisenä. Eli tällaisena, niin kuin, että jokaisella opettajalla on se oma opetuksensa, omat oppituntinsa ja omat kurssinsa ja luentonsa. Ja se yksittäisen opettajan tai mahdollisesti opettajatiimin, jos tehdään työparina tai tiiminä, niin vastuu ja vaikutusvalta, toimijuus ulottuu vaan sen oman opetuksen suunnitteluun, eli sille operatiiviselle tasolle. Eli mä oon niin kuin, toi kuva mun mielestä niin kuin heijastaa sitä, että jokainen on vähän niin kuin siellä omassa kuplassaan ja häärää ja johtaa sitä tilannetta niin kuin tarvitaan. Mutta peruskouluissakin nyt entistä enemmän kuin uusi hopsi vaatii sitä yhteisopittajuutta, jotta niin kuin tavallaan pystyttäisiin toteuttamaan opetusta ilmiölähtöisemmällä ja ongelmalähtöisemmällä tavalla. Ei niin, että se työjako perustuu yksittäisiin oppiaineisiin, niin tavallaan sillä vaadittaisiin entistä enemmän niin kuin yhteistoimintaa näiden kuplien välillä. Ja semmoista strategisen tason suunnittelua, että ei ainoastaan, että mihin mä tällä omalla opetuksellani tähtään, vaan millaiseen maailmaan me näitä oppilaitamme niin kuin oikein ollaan kasvattamassa, mikä on se meidän yhteinen kohde, ja lähteä niin kuin siitä sitten liikkeelle uudistamaan sitä opetusta. Että tämä on aika monen opettajan kanssa ja oppilaitoksen kanssa, kun on tehnyt yhteistyötä, niin tämä on aika niin kuin yleinen ongelma, minkä takia esimerkiksi kyllästytään siihen opetustyöhön, että kyllästytään tavallaan pyörimään siellä omassa kuplassa ja menetetään se merkityksellisyyden kokemus siihen omaan työhön, kun ei päästä tavallaan niin kuin laajemmalla tasolla vaikuttamaan, että mihin me näitä oppilaitamme, millaiseen maailmaan me heitä valmistetaan. No, sitten toinen teema, miten sitten kehittää sitä osaamista tässä muutoksessa. Nyt mä oon puhunut tässä paljon siitä, että miten ne osaamisvirrat moninaistuu ja miten myös niin kuin organisaatiot rakenteellisesti, niin kuin, että ei puhuta enää semmoisista hierarkkisista, suhteellisen pysyvistä ja suljetuista oman porukan organisaatioista, vaan enemmän tämmöisistä verkostomaisista ja kumppanuussuhteisiin ja erilaisiin osaajavirtoihin pohjautuvasta toiminnasta. Niin oikeastaan, niin mitä haluaisin korostaa, niin tavallaan se lähtökohta, että tämmöisestä organisaatiokeskeisestä ajattelusta tässä osaamisen kehittämisessä siirryttäisiin tuotantokeskeiseen näkökulmaan. Eli että alettaisikin tarkastella sitä osaamista tuotannon kannalta, ei organisaation kannalta. Ja mitä mä tällä tarkoitan, niin mä viittaan tällaisiin taloustieteen tutkijoihin kuin Varko ja Lus, jotka asettaa niin kuin toisaalta vastakkain tämmöisen perinteisen tuotteisiin ja palveluihin pohjaavan toiminnan logiikan, goods dominant logic on tuossa toi GDL ja sitten service dominant logic, eli SDL sitten on tämä heidän vaihtoehtonsa, eli tämmöinen, että me alettaisikin ajatella niin kuin, enemmän niitä organisaatioarvonluontiprosesseja kuin sitä organisaatiota ja sen rakenteita sinänsä. Eli tämä perinteinen GDL-logiikka, niin se näkee niin kuin firmat ja organisaatiot tällaisen suhteellisen pysyvänä. Et me ollaan niin kuin nyt tuottamassa vaikka tässä tiettyjä palveluita ja tuotteita. Me täällä oman porukan kesken mietitään, että millaisia tuotteita ja palveluita, ja koitetaan arvailla ja tehdä markkinatutkimusta, että mitä ne kuluttajat haluaa. Ja se arvo, mitä me tuotetaan, niin se tavallaan kiteytyy siihen meidän kehittelemäämme tuotteeseen.
ja palveluun. Ja vaikka me kerättäisiin niin kuin tuolta asiakastyytyväisyyskyselyiden kautta tietoa, että oliko hyvä tuote ja miten voisi kehittää, niin me tehdään kuitenkin niin kuin se kehitystyö ja se arvo kiteytyy siihen meidän tuotteeseen ja palveluun. Ja sitten me saadaan sitä vaihtoarvoa, kun joku sitten haluaa maksaa siitä meidän tuotteesta ja palvelusta. No mitä tarkoittaa tämä SDL? No se tarkoittaa sitä, että me ei tosiaan mietitä tätä tuotteiden ja palveluiden tuottamista ja innovaatiotoimintaa tällaisena niin kuin organisaation sisäisenä asiana, vaan me nähdään myös ne meidän kumppanit, verkostot. Me nähdään, jos me ollaan vaikka joku peruskoulu, niin me nähdään myös, että ne meidän sijaisopettajat, kahden päivän sijaisopettajat, ne ei ole vain jotain semmoisia, jotka niin kuin paikkaa nyt jotain tiettyä yksittäistä tarvetta. Nehän voi olla oman alansa huippuasiantuntijoita, viimeisen päälle tuoreen hienon tohtorikoulutuksen saaneita ihmisiä, että ei ainoastaan se, että miten me saadaan perehdytettyä se sijaisopettaja tähän meidän toimintaan äkkiä, vaan mitä arvoa se meidän sijaisopettaja voisi tuoda tälle meidän yhteen, mitä me voitaisiin häneltä oppia. Semmoinen aspekti usein jää niin kuin huomiotta. Ihan samalla tavalla olen jutellut noiden eri hoitolaitosten johtajien kanssa, ja et usein niin kuin tuolla hoitotyössäkin on se, että tulee joku viikonloppu tai käytetään niin kuin jotain hoitajaa sijaisena. Ja siellä on sitten usein niin kuin saattaa olla jollain tietyllä osastolla vaikka hirveän vahva se kulttuuri, että näin meillä hoidetaan potilaita ja tämä on niin kuin se meidän tapa ja näin. Ja sitten tulee joku uusi ja se pitääkin sitten perehdyttää siihen ja sitten kritisoida, että ei toi nyt tee oikein ja se on nyt vaan tämmöinen keikka. Se on vähän niin kuin ikävä tilanne sille ihmiselle, joka sinne sitten tulee tuuraamaan. Ja sitten niin kuin just monet sitten hoitolaitosten johtajat on alkanut just niin kuin miettiä, että ei herra jestä, että niillähän on tämmöisillä keikkahoitajillakin, että he kiertelee tuolla ympäri eri hoitolaitoksia. Ne on hirveästi kertynyt sellaista asiantuntemusta vaikka hoitotyön malleista, että mitä muissa hoitolaitoksissa näitä prosesseja tehdään. Että miten me saataisiin niin kuin omalle henkilöstölle niin, että he niin kuin saisikin sitä osaamista myös sieltä meidän keikkatyöntekijöiltä. Eli tavallaan niin kuin silloin vähän niin kuin tämä näkökulma muuttuu. Mä oon nyt puhunut tässä näistä keikkatyöläisistä, mutta Varko ja Lus puhuu niin kuin erityisesti tuotteen ja asiakkaan yhteisestä arvonluonnista. Eli tässä nyt sen takia olen laittanut tuon esimerkin, että ajatellaanko me vaikka, niin kuin toi softateollisuus on tästä hyvä esimerkki, että me suunnitellaan joku softa, ja sitten me niin kuin täällä meidän organisaatiossa ja viimeisen päälle suunnitellaan se, ja sitten myydään sitä asiakkaille ja saadaan sitä vaihtoarvoa. Vai nähdäänkö me esimerkiksi, että meidän softa on sellainen, että ei me sitä yksinään voida täällä suljetusti kehittää, vaan se kehitystyö pitkälti tapahtuu sen käyttäjän, asiakkaan käyttäessä sitä meidän softaa. Ja esimerkiksi sen tuotteen ja jatkuva niin kuin tuotekehitys, se ei ole niin kuin tämmöinen kertaluontoinen, että asiakas maksaa meidän niin kuin palvelusta kerran ja se oli sitten siinä ja se oli se sama versio on sitten niin kuin pari vuotta käytössä, jos haluat uuden, niin maksa uudestaan. No enemmähän nykyään, niin kuin jos sä ostat niin kuin softa, niin se on tämmöinen pilvipalvelu, eli se jatkuvasti niin kuin päivittää itseänsä, maksat jotain kuukausimaksua, joka sitten elää vähän sen palvelutarjoaman mukaan. Mä oon laittanut tähän nyt muilta kursseilta tuttuja näitä teoreettisia malleja, koska ja näähän on näitä kehittävän työn tutkimuksen, mitä me täällä Helsingin yliopistossa ollaan viety eteenpäin. Maailmalla arvostettu tapa tutkia ja kehittää työtoimintaa, mutta näistä on siis tarkemmin sitten mulla on tuolla QR-koodit, joilla pääsette katsomaan tarkemmin näistä malleista, teoreettisista malleista tehtyjä videoita. Mutta tässä vaan niin otan esimerkin omaisesti, että just tämä työtoimintajärjestelmän kolmiomalli on esimerkiksi yksi hyvä tämmöinen työväline jäsentää sitä
työtoimintaa pikemminkin tällaisena arvonluontiprosessina kuin tämmöisenä suljettuna, suhteellisen pysyvänä, funktionaalisena organisaationa. Että tässä esimerkissä on esimerkiksi mietitty, että mitä me niin kuin hoitoyhteisö, potilaan hoitoprosessiin osallistuva yhteisö, että mitä me ollaan täällä tekemässä. No, me ollaan tuottamassa potilaalle hyvää hoitoa. Tekijänä on siis sairaanhoitaja. Ja toivottavasti se potilas sitten voi hyvin tämän meidän hoitotyön tuloksena. Ja meillä on tietynlaisia erilaisia merkkejä ja työkaluja, mitä me tässä hoitotyössä käytetään. Meillä on tiettyjä sääntöjä. Me ei voida niin kuin sivuuttaa jotain käypähoitosuosituksia tai muita terveydenhuoltoa koskevia lakeja tai muita, että meidän pitää toimia niiden sääntöjen puitteissa. Meillä on tietyn tyyppinen työnjako esimerkiksi sen suhteen, että mitkä on niin kuin lääkärin työtehtäviä ja mitkä vaikka hoitajan työtehtäviä. Eli se meidän työ on tämmöinen niin kuin systeeminen kokonaisuus, ei mikään kiveen hakattu rakenne. Ja tämä niin kuin systeeminen kokonaisuus elää sitten koko ajan, jos vaikka toi tekijä niin kuin vaihtuu. Toinen malli, mikä on ihan käyttökelpoinen malli, kun miettii sitä organisaatiota tai sitä työtoimintaa niin kuin arvonluontiprosessina, niin on ekspansiivisen oppimisen sykli. Ja varsinkin siinä osaamisen kehittämisessä, kun mietitään sitä meidän työtoiminnan historiallista kehitysvaihetta, eli missä vaiheessa nyt oikein ollaan menossa ja minkälaista osaamisen kehittämistä tarvittaisiin. Näitä malleja me ollaan käyty muilla kursseilla läpi, mutta jos on sulle aivan vieraita käsitteitä, niin sä voit katsella tuosta, ottaa noin QR-koodit ja, tai etsiä Avoimen yliopiston YouTube-kanavalta videot toimintajärjestelmän koomiomallista ja ekspansiivisen oppimisen syklistä, jotka on hyvin keskeisiä näissä kasvatustieteen opinnoissa täällä Helsingissä. Mutta ne oli siis tässä nyt tässä yhteydessä vaan esimerkkinä tällaisista malleista, joiden avulla me voidaan ottaa niin kuin haltuun tätä ajatusta työtoiminnasta niin kuin arvonluontiprosessina. No, toisaalta nämä mallit oli nyt tässä esimerkkinä sen takia, että jos mä ajatellaan asiantuntijuutta, niin myös se asiantuntijuus niin kuin tavallaan tarvitsee muuttuvia välineitä ja sitten voidaan niinku puhua tavallaan tuosta niinku asiantuntemuksen pohjalla olevasta tiedosta niinku toisaalta, että onko se just semmoista perinteistä asiantuntijuutta, että se asiantuntijuus on jotain, jota on yksilö asiantuntijan nupeissa ja näpeissä, se pohjautuu aikaisempiin kokemuksiin. Onko se asiantuntijuus, vaikka että se on sitoutunut johonkin toimialaan, että sä oot vaikka huippuekspertti kehittämään hoitotyön prosesseja, mutta et esimerkiksi teollisuuden prosesseja. Onko se asiantuntijuus pohjaa, kun paljon puhutaan vaikka tuosta ikärasismista työmarkkinoilla nykyään, niin miksi, niinku, että onko se niinku puolesta ja vastaan, että onko se asiantuntijuus jotain, joka karttuu vaan vuosien kuluessa, vai voiko joku nuorikin olla niinku huippuasiantuntija? No, joustava asiantuntija, tällainen tyyppi kuin Feltovis esittää sitten taas niin kuin tämmöisen idean, että asiantuntijuuteen tuo joustavuutta just se, että sä ymmärrät tiettyjä, sä osaat niin kuin ymmärrät ilmiöiden systeemisiä suhteita. Sulla on jonkinlainen niin kuin käsitys, mitä sä niin kuin ilmiöiden värisistä suhteista. Esimerkiksi niin kuin vaikka toimintajärjestelmän mallin, jos sä oot kasvatustieteilijä, niin sä osaat niin kuin Helsingin yliopistosta valmistunut varsinkin, niin sä osaat niin kuin unissaskin noi toimintajärjestelmän kolmiomallit ja ekspansiivisen oppimisen syklit. Ja ne on semmoisia tavallaan sun ajattelun työvälineitä, joilla sä pystyt hyvin nopeasti hahmottamaan vaikka jonkun työprosessin tai arvontuotannon prosessin sekä siellä hoitoyhteisössä että siellä teollisessa työssä, että se ei ole niin kuin toimialaan sidottua, koska sä olet oppimisen asiantuntija. Sä hallitset sen oppimisen ilmiön ja sä omaat semmoista tietämystä, jolla sitä oppimisen ilmiötä voidaan niin kuin tarkastella erilaisissa konteksteissa. Et ei tarvitse niin kuin ajatella niin, että
että mä osaan tarkastella oppimista vaan hoitotyössä tai mä osaan tarkastella oppimista vaan teollisessa työssä tai ei näin. Niin kuin usein vähän niin kuin tuntuu, että se niin kuin ajatellaan vähän niin, mutta se, että sulla on hyvät edellytykset niiden teoreettisten välineiden kautta ottaa se ilmiö haltuun hyvin erilaisilla kentillä. Eli ne on hyvin niin kuin sovellettavissa muuttuviin tilanteisiin ja toimialoihin. Ja asiantuntijuus ei siis liity sitten niin kuin mitenkään tämmöiseen, että sä vaan teet, että sä vuosia teet niitä hommia, vaan sä voit niin kuin tämmöisen tietoisen oppimistoiminnan ja itsesi kehittämisen niin kuin kautta saada näitä uusia välineitä ja kehittää sitä asiantuntijuutta. Ja siihen kannustan siis kaikkia, varsinkin kasvatustieteitä just opiskelevia, että ymmärrätte sen, että minkälainen asiantuntijan työkalupakki teille vaikka näiden teoreettisten opintojen kautta kehittyy ja juurikin se, että se on niinku tavallaan se oppimisen ilmiö, johon teillä on sitten sitä työkalupakkia ja se pystytte sitä tarkastelemaan erilaisissa konteksteissa. Mutta se ei tietenkään yksistään riitä, että sä tunnet niinku teorioita, mutta se, että sä pystyt niinku soveltamaan niitä teorioita sitten erilaisiin toimintaympäristöihin. Eli mä oon nyt laittanut just tämän kehittävän työntutkimuksen pohjavan metodiikan, eli vaikka muutoslaboratoriotyyppisen työskentelyn tässä esimerkiksi tämmöisestä yhteisöllisestä osallistavasta osaamisen kehittämisen tavasta. Eli tässä on nyt yhdestä eräästä hankkeesta, missä olin fasilitaattorina, niin vähän kuvamateriaalia. Ja tässä erään työyhteisön ihmiset sitten tarjoamien niin näiden teoreettisten kolmio- ja syklimallien avulla, niin pohtii niiden kautta sitä omaa työtoimintaansa. Että eihän mä niin kuin tiedä niiden työtoiminnasta, mutta mä voin tarjota niille malleja, joiden avulla ne voi jäsentää sitä omaa työtoimintaansa, sen haasteita. Ja tavoitteena tässä tietenkin se, että sitten saisi välineitä ratkoa niitä ongelmien juurisyitä ja luoda uusia ratkaisuja. Eli kasvatuspsykologi Vygotskin termein puhutaan tämmöisistä, että se fasilitaattori tarjoaa näitä toisen tason teoreettisia välineitä, joilla sitten ruoditaan näitä ensimmäisen tason eli yhteisen työtoiminnan ongelmia. Ja tämän tyyppinen menetelmä sopii esimerkiksi hyvin strategiatyöhön, että millä niin kuin osallistetaan koko porukka yhteisesti miettimään, että mitä me oikein ollaan tekemässä ja mitä me niin kuin haluttaisiin tehdä ja millaiset välineet ja systeemit meillä on tässä niin kuin käytössä ja minkälaiset niiden pitäisi olla, että me päästään näihin tavoitteisiin. Mut kiitoksia taas tästä hetkestä ja mielelläni keskustelen näistä asioista jatkossakin.